Huhhuh. No niin. Terve kontista, nurkkakontista. Heinäkuu on alkanut ja kesäkuu on takana ja olikin kuuma kuukausi. Niin se vaan tuli äkkiä aika, jolloin on 5-6 päivää aikaa. Hanhijahti ruotti. Käytiin jo juhannusta viettämässä, saatiin veneen lopultakin sinne järveen. Oi voi, nyt se on siellä odottamassa tuossa kuvaa vieressä, kun se kelluu siellä. Odottaa, pani valvontakameran sinne, että voi seurata aina, kun rupeaa jännittämään, että onkohan se siellä paikalla. Huomenna on luvattu Turku tai kauheita myrskytuulia, että mitenkään siinä käy, että pysyykö se siellä meikäläinen sitoutuneena kiinni, niin mikä voi mennä pieleen. Ja erämessut on jo takana päin, nyt se aika on kuulunut muistot jo, että kyllä oli ihana päivä. Ja jäsenille on tuommoinen spesiaal video, 8 tai 6-7 tunnin päivähän siinä oli oikeastaan. Mitä siinä kuvattiin, noin niin kuin timelapse, eli nopeutettu video, 1,5 tuntia kestävä, missä on koko päivä aamusta iltaan, niin se ei ole niin hirvittävän nopea, siinä pystyy vähän katsomaan, onko tuttuja tai ei, niin jäsenille soin erämessut 1,5 tunnissa koko päivä meidän osastolta, voi käydä katsomassa. Nyt odotellaan Penellin osien laittoa, Markus tulee haulikkonsa kanssa, kokeillaan laittaa se huoltoon. Sitten meillä on vähän muita juttuja tuossa niin, että käydään läpi vähän matkalistaa, mitä pitää ottaa mukaan ja mitä pitää etukäteen vielä hommata sinne. No on lista tuolla, kun katselin sen takia sinne. Niin tuonne reissuun. Mutta ennen kuin ruvetaan asentamaan tähän jousia Maruksen haulikkoon, niin me käytiin koeampumassa nämä meidän reissuun otettavat patruunat. Oli nimittäin kyllä aika vähän, oli tarjolla tähän aikaan vaihtoehto, kun oli kaikki hyllyt tyhjinä, niin kuin metsästyspaukkua, kun yritetään juhannuksen aikaa niitä hankkia. Tai se, mitä nyt löytyi hyllystä, oli nämä Miraken Cleverin 1270, 35 grammasta terästä. Niin käydään koeampumassa nämä kuviot ja vaihdetaan samalla mun haulikkoon tuo supista ja vähän semmoiseen sopivammaksi tuohon hanhijahtiin, että on meillä sitten hyvät patruunat mukana. Hommaa eteenpäin. Ai niin joo, sitä muisti aikaa vielä, että tätä reissuahan meille mahdollistaa Wild Experiencea, HV-hanttia, eräkellaria, Repo Extreme. Että nyt meillä on tämmöiset sponsorit mukana oikein kuin niinku suuren maailman malli, että ei otettavaksi tämmönen. Mutta nyt kun on tämmönen Ruotsin reissu oikein, niin Markusta odotellessani käydäänpä katsomassa, kuinka se koeammunat meillä meni. Tästäkö me ammutaan? Tuodaan vähän tänne, niin ei tarvitse rukkila vaan enää siis. Mikä suppari piti nyt olla? Kiksi oli aika ei hyvä. Sitä nyt, ei puhuta siitä, kun mä en oo hommannut sitä. Laita 3/4. 1 tähti, 3 tähteä, 2 tähtiä, 5 tähtiä. 2 tähtiä on 3/4. Oh. Hän jankuttaa sitä supparista hukoja. Olemme valmistautumassa siis hanhijahtiin ja ammutaan meidän patruunat ja vaihdetaan Teemulle supparia. Ammutaan kuviot. Meillä on vielä tommonen mittarikin mukana tossa. Nopeusmittari. Eikö sua jännittää, kun lähdetään hanhijahtiin? Ei. Ajattelin, että isoja ne on. Eihän sitä voi ampua edes ohi. Niin sepä se siinä onkin. Mitä se sama, minkä voi saa supparasta ampua? Ja se toimii paremmin kuin on pilvessä. Vai siis niinku se laite pilvessä. Vähän pitää kääntää. Joo, minä en ammu tämmösen häkkyrän läpi, nimittäin sattuu pian vahinko, niin tuolta meni läpi. Ai. Että sattuu mennyt. Niitä. Ei mennyt rikki. Ja nythän meillä on nämä, mitä se mä olikaan, Mirage Cleveria. Nyt ei Teemu muista taas. 3,3 millistä rautaa. High performance, 35 grammanen. Näillä me lähdetään hanhijahtiin ja testataan molempien haulikoilla kuviot ja nopeudet. Ihan vaan niinku, tää on ihan turhaa hommaa, sillä on mitään väliä. Kuitenkin me ammutaan näillä joka tapauksessa. Niin se, missä me ollaan täällä? En tiedä. Aivan sama. 381. Hyvä. Vähän vasemmalle. Jaha. Mä ammuin vähän vasemmalle, mä huomasin. Minkäs muinen kuvio? Kuvio on aika. Ei se nyt hassumpi. Vähän vasemmalle meni. Mitä se nyt niin kävi? No mä ammuin vähän vasemmalle. Minä pikkusen tahallani niin ammuin vasemmalle. Niin. No ei se nyt paljon, kyllä se paperilla. Näyttäkää nyt kädellä vähän se ympyrä siihen. Niin. Tänne.
Joo. Se on aika hyvä, eikö se ole? Kyllä. Kyllä se on aika hyvä. Ei siinä hanenokoisia aukkoja ainakaan ole. Ei ole. Niin, kumminkin 3.3 haulta, että niin. Se olisi eri asia, jos olisi 3 millistä. Niin. Joo. Aivan jees, kuvio. Kyllä. Siinä ei ole moittimista. Hyväksytään kuvio. Joo. Sitten seuraavaa. Nyt työtetään se siihen päälle, vai mitäs se menee? Niin, vai vaikuta mitä? Turhaan niitä sitä repiä. Sitten mennään ampumaan Teemun. Jarruttaa noin 10 metriä. Kiksi jarruttaa noin 10 Sampan mukaan, niin katsotaan miten käy. Tää nyt voin sitten ampua kaikki, niin saattaa valittaa, kun menee vasemmalle. No tää onkin jäykkä, kun vertaa tuohon. Mulla on vähän jäykempi. Niin, ei uskoo sit tuolla ikään. Ei. Taas meni vasemmalle. Joo. 387. Mä olin oikeas. Joo. Mutta tämä on sitten se huomisen maksimi. Niin, niin, kun, niin siis... ja nopeus on tässä. Niin. Hei, viedäänpä tämä tonne, katsotaan miten se on lähempänä osunapa. Ja ammutaan sitten, mennään katsomaan kuvia. Supparin erokulma nähdään nyt. Vähän meni ylös. Nyt se meni ylös sitten. Ei sekään huono, mutta ei. Se on... aika lailla sama. Tänne. Joo, ihan ok. Nyt kun vaan parempi ampuja vielä, niin... ei ole suurta eroa, niin kun... tuo on aika hyvä tuo 3/4. Joo. Ei varmaan uskalla... ei uskalla tiukempaa laittaa. Menee, lenahtaa kuvio sitten. Niin, kun se kuitenkin ne hanhet ammutaan käsittääkseni aika lähelle. Mutta mähän sanon, että toi 2-tähdellinen on aika hyvä. Itse tykkään kyllä enemmän justiin 1 tai 3 tähden. Osuu paremmin. Niin, olemilla. Ei ole niin tarkka. Ei. Ennakko. Johonko se näytti? Miksi mä ennen ole keksinyt, että tämä rukkilava olisi tähän niin kuin näin hyvä? Niin, rakennettiin näkkiä. Laudan palolla pelleillä. Niin, tuolla. Heti aivan niin kuin amatöörit. Tämähän pysyykin tässä aivan niin kuin... joo. Koska me olemme täällä ja meillä on lataaja Sami mukana, niin meillä on Samin lataamia paukkuja. Ja jos ne on oikein hyviä, niin sopiks, että me tullaan kanssa lataamaan itsellemme vähän sen sitten reissuun. Se saat ampua omilla sitten, niin katsotaan. Jos Sampan tekemät omat on hyviä, niin me menemme Sampan luokselle lataamaan sitten tuota niin kassillinen matkaa, eikö niin? Joo. Katsotaan, miten käy. Noho. Ei, se oli FPS. Ottaa uudestaan. Hei, käydään kattoon kuvio kumminkin ensin. Joo. Ennen kuin ammutaan. Ei kato, tarvitse ammutaan seuraavasta vain lähtönopeus. Joo. Ei tarvitse laittaa uutta niin mun jo. Mielestä. No kuviohan on hyvä, eikö se ole? Aivan loista. Näyttikääs vähän taas, kun tota niin... Nyt on vähän laajempi lähtee jo niinku... Niin. On, mutta tosi tasainen. Tosi tasainen. Sillä kelpaa ainakin. Joo. Teemukin osaa. Minäkin osasin sinne. 486. Kaatu! 486. Eli se on 100 enemmän kuin tuota, niin, noilla kaupan patronoilla. Niin, ja kaato meidän telineen. Niin, ja kaato meidän telineenkin. Pitäisköhän meillä lähteä käymään vähän lataamossa? Joo. Lapuan keikkaa huutaa. Joo, tehdäänpä semmonen vielä, että ennen perjantaita me käydään vähän lataamassa sun reseptillä, niin pari laatikkoa per nuppi. Joo. Ihan varmuudeksi vaan, että varmaan toisillakin. Kyllähän se sitten, niin kuin jos ampumamatkat pidetään siinä 35 niin. metriä, niin sekin menee niinku. Niin ne varmaan riittää, kun ammutaan kuitenkin niin. lähelle jopa 20 metriä tai johonkin kuulemma saattaa olla, niin se nähdään. Mutta varulta matkaa sellaisiakin. Eiköhän me lähdetä tuota, niin laittamaan se sun penelli jouset vaihtoon. Joo, kyllä. Mä kerron sulle, missä on G-jousi. Joo. No niin. Nythän täällä on. Nyt on taas kaikki edessä. Käytiin ampumassa ja täällä on meidän työkalut sitten valmiudessa odottamaan, kun saadaan. Oli se Montefeltro. Siihen ne pitäisi sopia ne yhden miehen tavarat ja meikäläisen tussari tuossa sitten. Niin. Joo, kyllähän niin kuin hyvä kuvio tuli. Tietenkin nuo lähtönopeudet tässä on vähän niin kuin matalatku. Eikä me näilläkin jollakin tavalla varmaan päästä, mutta kuten sanottiin siinä koeammunnassa, että kyllähän meillä... Niin tää on muuten väärä ase, eikö niin? Ei, kun on sekin myös. On... tästä puuttuu todennäköisesti se G-systeemi tästä aseesta. Aha. Ja tässä on malli, kunka äläkää korjakko aseita. Mä oon kato, tuolla on pultti ja mutteri tuon. Niin, sulla on nyt 2 tässä. Sulla on nyt tuota niin... 2 penelliä. Mutta eihän meillä osia molempia ole. Onpas. Niin, mä jäin kesken tuon lausun, kun Markus tuli, että... tuota niin, kun nämähän on nyt vähän niin kuin pienimmästä päästä nyt, mitä siellä menee, mutta siellä on myös kyyhkyä. Mitä ammutaan.
Niin nyt kun sovittiin tuossa jo tuolla, otetaan myös sitä toista settiä käydään lataamassa vähän mukaan, niin saadaan järeämpää myös sitten matkaa. Joo, ja kyllä noikin siis niin kuin hanhelle ja sorsalle menee. Menee. Pitää niin kuin ampumamatka pitää niin järkevinä. Aina ne tietysti pitää. Aina ne pitää pitää järkevinä, niin, mutta nyt me tiedetään vielä niin paremmin. Kyllä, se on hyvä. Koeammunta meni hyvin, kuviot oli loistavia. Molemmilla aseilla myös minun, ei sen pakko olla kiksin supistaja. Meni ihan hyvä oli. No niin, turhaa olisi. Mutta taas. Juu. Nyt pitää vaihtaa vähän. Viileempää ylle. Älä vaihtamaan osia, minä tiedän, että se tehdään. Sähän oot se G-jousen vaihtaja. Minä oon kyllä mä tiedän, se on. Otan nyt ensiksi G-jousen vaihtaja. Kyllä minä tiedän, että se G-jousi on, kun Viivi näytti mulle, missä se on. Niin, jos sä saat tämän mun virityksen. Ei, kyllä minä ala. Mitä sä oot piirit siellä? Ja sitten tuota, minkähän kokoinen tuo on tuo. No ei jessus. Mitä veikkaat tässä, kun on pojat taas ollut tuota niin asialla, niin. Katsotaan. Ei varmaan ole kaikkia työkaluja täällä tallessa. Katsotaan, sekaisin ainakin on, että mitenkä pitkä jatkovarsi. Katsotaan, puuttuuko nimenomaan just se räikkäosuus. Mutta ei se mitään, mennään tällä. Mäkin oltiin isolla. Jos tää on 13, niin on tohon pihdit, millä saa täältä kiinni. Sitten ei mitkään jonkinmoiset, vaan knipeksit. Kato. Niin tämähän ei kuulu tähän normiavaamiseen tämä. Toiset pihdit. No toiset pihdit on veneessä, pitää etsiä jonkunnäköiset pihdit. Tää meni taas tähän työkalujen hakemiseen. Niin sä niinku korjaat molemmat, Montefeltro ja Super 90. Super Vigo, eikö se ollut Monte? Koita. Ei se ollut kiinni. Niin tämähän ei kuulu tähän jo normiin. Sä oot läpipultilla korjannut tämän. Eikö ole hyvä niin systeemi? Niin se G-jousi puuttuu. Mä pelkään, että toivottavasti tuo reikä ei ole mennyt väljäksi, kun tää pulttikin on vähän tiedä, kun se ei ollut ihan oikean kokoon. No totta kai se vähän nyt on pilannut sen, tää on ihan turhaa hommaa. Näin ei korjata haulikoita, hei. Mutta mä oon vuoden tällä pärjännyt. Mutta ei mallia ei saa ottaa. Nyt tuli naarmu tuohon kylkeen, kun se tuo. Et ole malttanut tilata tähän aikaisemmin näitä osia. No se on vähän niin kuin jäänyt, kun se oli toimiva systeemi. Kukaan mulle sanoi tänään, että kun ihan pikku homma, pari minuuttia, kun tilaa kiksin supistimeen. Niin olisiko tässä mennyt yhtään se. Sulla on mennyt enemmän aikaa tämän ruuvien etsimiseen, kuin siihen. Kato, miten se on kulunut sieltä. Näyttää vähän pahalta. Eikö se olikin tämmönen. Mitä täältä löytyy? Koska on viimeksi putsattu? Ei niin. Eikö se tuossa pitäisi se jousi olla? Vai toisella puolella? On se täällä. Eikö ei oo? Eikö siinä. Eikö onko se tämä jo? Eikö ei. Se on? Ei oo. Se on kato vaan joku. Tää on siinä paikassa pitäisi niinku olla se. No se piti olla siinä ihan oikeassa paikassa. Pannaan nyt tuo. Niin. Se on nyt se G-jousi. Tämä on nyt se. Juu. Ja paikka on näytetty ja. Mun mielestä tämä on enemmän niin kuin D-jousi. Niin kyllä on. Se huiputti sua se. Kyllä ei ole keitä nähnytkään. No katsotaan nyt tuosta vanhasta sitten, kun se. Se on, kato, nuu on tässä. Tuossa oli erimoinen, tuossa oli jokin. Sehän on ihan erimoinen. Juu. Kato, tässä on tuota niin täällä on tällainen sokka. Siinä on kunnon, semmoinen vanhanaikainen sokka. Ei kun tähän, onko se kuule pannut tämä, ei tämä kuulu tähän. Sä oot tämmösen keksinyt tänne itse. Mä en oo kato, en mä oo täällä, mä oon kato, tämän aseen käytettynä ostan, en mä oo ikinä tänne mitään niinku vaihtunut. Kato, eikö tohon mee tuo G-jousi ihan? Vaihdetaan se siitä. Otetaan se pois ja saadaan sen sinne takaisin sitten. Onks tää niinku sen näköinen, että ois niinku tehty tähän oikeesti? Vaikuttaa vähän, että. Tämähän kato vanha, onko tuo 90-vuosimallin tää Benelli? Eiks tuo nyt oo vähän niinku väännetty, miten sattuu tuohon ja leikätty itse? Se on varmaan edellinen omistaja katto, päättänyt korjata sen nuo. Eikö se nyt niinku tapahtu oikein? Jääkö se sinne sitten sillä lailla niinku. Joo, heti tuntuu tiukemmalta. Juu. No ne! Joo, täällä oli. Noin. Edellisen omistajan oma sokka siellä varmaan. Tämän G-jousen tilalle viritettynä tämmönen. Mikähän sokka tuo nyt on nimeltä, en tiedä, mutta. Tommonen viriteltynä siis tänne. Sehän ei lukinut tätä, missä on nuo hahalot tossa kummassakin päässä. Sehän mullahan kävi kyyhkymettällä tämän kanssa niin silloin pari vuotta sitten, että kun mä ammuun tuota kyyhkyä, niin mulla jäi tämä kätehen niinku. Niin se putosi tämä justi. Se tappilensi menemään ja joo, tämä liipasinkonesto jäi kätehen, niin mä hetken mietin, että mitäs nyt tapahtuu. Tästä sitten tätä tappia löytänyt sieltä, kun se putosi jalkoihin, niin siellä se oli. Nyt me ollaan putsattu tämä, kun Amera sammui äsken, niin putsattu tämä jo liasta pois tämä laite. Ja niin kun se on tällaisella yrittänyt ennen omistaja laittaa tämä. Mä en tiedä, miten se täällä on yrittänyt ajaa takaa, koska tämähän ei lukitte nyt tuota tappia sinne hahloon. Ei se mene tuonne paikalle, vaan se pitää se G-jousi nimenomaan olla. Ilman kun se olikin vähän ihmeistä, kun ruvettiin purkamaan, että miten tämä nyt menee. Elikkä me pannaan tämä G-jousi nyt tähän.
Tää voi pimpsahtaa, ollaan varovaisia. Oho, tuolla on tommonen hahlo, mihin se niinku menee oikeesti nätisti. Noi. Ja sehän luo tonne tommosen pienen niinku suoran viivaa. Ja nyt kun pannaan se tänne, niin se eka hahlo pysähtyy. Ja sitten seuraava. Nyt pysyy paikallaan. Näin. Noin se pitää laittaa sinne. Kyllä. Mitä tää nyt mun tehtäväksi jäi tämä homma? Hmm. Sä vaan katsot vierestä siinä. Ja... Ei, mutta kun sä oot tuota niin... No varmaan sen teki... Sä oot G-koulutukseen saanut. Mä oon saanut G-koulutuksen, joo. Mutta hei, jos sä oot tällaisen korjannut, niin, tota, niin ehkä sytetä mä teen tämän homman. Joo. Sä oot saanut jouset tunkeet sinne. Joo. Okei. Okay. Semmonen. G-jousi paikalle ja uusi tappi. Tää vanha järjestelmä oli vähän tämmönen... Sanotaan näin, että näin. Pannaan ne muistien joukkoon. Pannaan ne sinne. Tänne näin. Voidaan muistella sitä, että edellinen omistaja oli tehnyt vähän pikalaveteläisen ja sä teit toisen siihen. Niin, kyllä. Ja tämähän maksoi varmaan niin jotakin 8 euroa. En ja G-jousi varmaan toisen 8 euroa. Varmaan. Niin, sä oot yli 10 nää osat. Niin. Selvä. Pistä kasaan. Nyt se sinne ja... Sitten tappi. Reikää ja. Nyt kun se laittaa tältä puolelta, niin sen ei tarvitse lykätä kahden hahalon läpi, kun se G-jousi on tällä puolella, kyllä, niin se menee suoraan muljahtaa vain sinne oikeaan hahaan. Ja nyt se lähtee vain lyömällä pois sieltä. Kyllä. Mm. Okei, jos vähän käyttää sitä, niin. Kyllä. Tämä vie, mun virityksellä tämä vähän vatkas tässä näin. Ei se vähän niin kuin liikkuu. Nyt se on tällainen aika lailla huomaa tuosta vääryydestä, niin se on varmaan. No varmaan siinä on vähän. Joo, älkää vaan tehkö mitään tommosia, että ostakaa ihan oikeasti ne oikeat osat tuohon aseisiin. Älkää tehkö niin kuin Markus tekee, vaan tehkää niin kuin me sanotaan. Niin. Eli ostakaa oikeat osat niihin vehkeisiin. Joo. Pitikö tämä nyt olla vielä siinä? Joo, sitä tarvitaan sitten tässä. Nyt ruvetaan jousimieheksi. Me käytiin tuota Mallen kanssa tuolla Pyhäjärvellä. Joo. Vähän suomalainen, kato semmonen oikea kesämökki, järvimaisema ja niin edespäin, niin käydään mä kurkkaamassa, mitä Pyhäjärvi meille tarjosi, niin käydään Pyhäjärvellä. No niin, täällä ollaan. Pyhäjärvi kunta on varmaan käsittääkseni, missä ollaan. Ollaan vähän niin kuin työreissulla täällä, tai olen vähän niin kuin työreissulla täällä. Otin tämmöisen mökkimajoituksen, missä voi sitten viettää kivasti kesäistä päivää ja iltaa. Ja kyllähän tämmöinen, oho, märkää. Kyllähän tämmöinen kesäinen järvi ja siellä on mökkiä ja on saunaa ja päämökki on tuolla. Niin onhan nämä niin kuin oikein suomalaisuuden tämmöinen kesäviettopaikka, mutta... En taas muistanut, mutta täällä on sitten yksi ongelma aina paha. Okei, okay. Sään kanssa pärjää aina, mutta minkä kanssa ei pärjää, on hyttyset. Ei pysty olemaan tuolla mökin terassilla, kun hyttysiä on niin kauheasti. Ei auta kiekurat ja muuta vastaavaa, että koko ajan pitää olla liikkeessä tai mennä uimaan tai saunaan tai johonkin. Ja ei tämä nyt kyllä ihan hirveän miellyttävää ole. Että ei muistanutkaan taas, että oikein kun mennään järvenrannalle ja on tämmöinen metsittynyt paikka, niin on hyttysiä. Huhhuh. Mutta nyt lähdetään käymään sitten. Mennään autoon, ilmastointi täysille. Mennään käymään tuolla nähtävyyksiä. Katsomassa Pyhäjärven nähtävyydet ja saa olla autossa siellä ja hyttysiä. Ja kiva ilmastointi auttaa myös tälle allergiselle vähän se oloa. Niin mennään käymään. Katsotaan, että löytyy Pyhäjärven nähtävyys. Kesäloma, päivä, näkötorni, mikä voi mennä pieleen. Mennäänkö ylös? No niin, tänne sitä päästiin ja hengityksen tasaannuttua. Katsotaan maisemia. Ja täältähän ne näyttääpi aina, kun ollaan korkealla. Tuolla on tuo järvi. Mökki on, mistä lähettiin. Ja maisemaa pilaamassa kivasti tommonen puhelinmasto. Tukiasemamasto. En mä kyllä tykkää enää korkeasta paikasta. Mennäänkö panla pois täältä? Ei täällä uskalla olla enää. Että ei oo miellyttävää. Ei oo miellyttävää.
Tämäkin on tehnyt jotkut amatöörit todennäköisesti. Varmaan on sellaisia ruostuvia nauloja ja ruuveja ja muita vastaavia, mitkä pikkuhiljaa rupeaa tuolta ruostumaan ja laudat putoilee ja niin edespäin. Että nyt äkkiä jalat tukevasti maanpinnalle ja mennään kahville vaikka johonkin. Juu, pois täältä. Ja nyt on helppo olla taas täällä maan pinnalla. Minkä takia tänne pitää tunkea tämmöisiin paikkoihin? Pyhäjärven nähtävyyslistalla oli tämmönen vaskikello. Siis kahvila, lounaspaikka, ravintola. Täällä on vaskikelloja kuulemma ihan hirveesti. Tää voisi tehdä vaikka biisin, että käy rinnallain ja vaskikello soi. Dun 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 dun. Kyllä on siinä nyt vaskikello ja Herran Jumala. Se biisi oli varmaan tehty itse asiassa vaskikelloista. Terveisiä Antti Huoviselle. Näitä vaan soittaakin hei. Miten mä nyt soitan tuonne, kun mä ryömin vai? Ei tiedä. Mitäs siinä saa tehdä? Soitan lähetysapua Tansaniaan. Siis lyömällä... Rahalahja tonne. Ai lähtee aina kun syö. Sai niin kuin lyö. Siis niin kuin sun pitää itse se olisikin kallista, jos aina lähtisi, kun söis. Niin pitää ottaa itse rahaa tänne. Niin. Ainoin mä sitten soitan. Riittääkö 50? 50 euroa. Hyi kauheeta. Nyt saa soittaa 50 eurolla. Paljonkohan sillä saa lyödä noita? Tuolla ylempänä jotakin, mutta en kyllä toista kertaa kiipeä mihinkään korkeaseen paikkaan. Siis tämmöistä tää kesäloma reissailu. Tullaan katsomaan jotakin vaskikelloja ja muuta vastaan, kun ei mitään tekemistä. No, kohta lähdetään syömään tuonne ravintola vaskikelloon, niin, tai syömään mennään, kahvit vaan. Sitten mennään sinne mökille takaisin ja syödään siellä ei uusia perunoita, vaan varhaisperunoita. Koska uudet perunat on niitä, mitä nostetaan tuolta syksyllä ylös. Ne on uusia perunoita. Varhaisperunat on niitä, mitä saadaan varhain. Eli nyt niinku ennen uusia perunoita. Niin, syödään mökillä siis uusia perunoita ja silliä ja makkaraa ja sellaisia. Jossa oli kato eri kohdissa isoja nauloja, jotka veti niin noita tuolta härpäkkeestä ja sitten aina tiettyä kelloa, niin saa soitettua erilaiset biisiä. No niin, kokeiliko sä mitään? En. Kato, mäkin kaveri, niin kyllä olisi auto kääntynyt, vaikka olisi mennyt ihan rohkeastikin vaan. No niin. Mut joo, kato, siellä oli eri kohdissa tällaisia. Okei. Okay. Jotka sitten meni tänne taustalle. Pitääkö sinne kuitenkin mennä katsomaan vai? Ei uskalla. Vai voidaanko lähteskään soittaa vähän sen? Ei siellä voi soittaa. Ai siellä ei voi soittaa? No mikä se semmonen sitten on? No mennään kahville. Se on näin. Posliinikellopeli. Hyvinhän se toimii. Joku pieni mies soittaa tuolla, vetää naruista varmaankin. On täällä näitä aika paljon. Ei tullut meidän passiin. Siellä käytiin vähän vaskikellot soi ja näkötorni. Hyvin miten rupeaa pelottamaan jo tällä iällä tuo korkeat paikat. Eihän nuorempana yhtään pelottanut mitkään korkeat paikat, mutta korkealla näkyy paljon kauas ja pitkälle. Ja olihan siellä kivat kahvit vaskikellopaikassa. No, palattiin tänne Airbnb-mökkiin sitten ja sama homma jatkuu. Hyttysiä joka paikka täynnä. Lämmin on, jos on, mutta on pakko pitää housut jalassa, kun iskuja paljon
vasten kasvoja ja jalkoja, että ei oikein pysty ihan hirveästi nauttimaan. Että nyt kyllä sitten Teemu, tämän jälkeen kun on tämä ihana suomalainen maisema tässä, niin kärsimme päivän, käydään saunassa, tuolla meillä on sauna, sitten käydään uimassa, tuolla meillä on järvi, syödään hyvin, uusia perunoita tulee seuraavana, silliä, makkaraa. Odotellaan huomista, että päästään takaisin autoon ja ajetaan kotia päin ja mennään Turkuun. Turun saaristossa kaupungissa ei hyttysiä ollenkaan. Täällä kyllä on tällainen termosellerrausteema. Tai sitten ei vaan tuu enää tämmöisiin paikkoihin, missä hyttysiä näin paljon. En valita, tämä on vain toteamus. Joten eiköhän tämä ollut tässä, palataan sinne Turkakonttiin tai johon. No niin, siellä käytiin Pyhäjärvellä ja mä en muistanut, aika maalta minäkin olen oikein kunnon mettästä kotosi, että hyttysiä on aivan sairaasti. Eihän siellä pystynyt olemaan, ei mökissä, no mökissä pysty olemaan, mutta siellä pihalla, kun koko ajan kato. Joo. Mutta sitten kävi hyvin. Mä valitin siinä videon lopussa, että kyllä on tämmöistä. Olisiko mennyt puoli tuntia hirvittävän rankkasade ja tuuli, niin ei ollut muuten hyttysiä ennen. Ei varmaan ollut. Että menin toivomaan semmoista, että työn mökissä olla sitten hyvä reissu, kannattaa lähteä mettään, se on aina mukavaa. Niin, nyt jatketaan. Elikkä peräjousen vaihto. Otetaan vaikka ensin tuo lippahan, kun se on tuossa tarjolla. Kumpi on lipas? Se pidempi. Isompi. Tämä? Juu, niin, joka päin isompi. Lippaan jousen vaihto. Lipas. Nyt mä en saa tehdä mitään. Osaatko sä? Onko sulla jakoavaanta vai jakoavaan olisi paras, mutta ei. Mä voin sen pihdilläkin vaihtaa, mutta ei, otan noilla. Ne on niin kuin jakoavaimet. Niin. Jakoavain olisi paras, mutta ei mulla ole jakoavainta. Ja sitten vaihdotta, niin sitten mieluummin tuota. Knipeksit on niin kuin jakoavain. Juu. Siis tämä oli se, mikä oli vähän jumissa ollut. Ei. Jaa. No on tämäkin joskus ollut senkin näkyy noista jäljistä. Niin, sitä on jakoavaimella painettu joskus aikaisemminkin. Oh. Nyt sitten tämän kanssa pitää olla varovainen, ettei se tule sieltä. Niin se lähtee ikään kuin. Tämä jousi sieltä nyt, kato tulee. Nyt on kohta rikki, dronet ja kaikki. Noin. Jousi lähti. Perataanpas keskenään niitä vähäs. Tää on paljon lyhkäsempikin. Se on, kato, totta kai se on mennyt, tiedätkö, kasahan, kun sen takia se ei. Se on uusi. Niin ja tämä on ihan hirvittävän paljon jäykempi. Niin. Tää on kato kuoleentunut, niin se jousi. Se näkee heti pituudestakin. Mutta ihme, hyvin ja osunut on, kuitenkin. Niin kato, mä oon tätäkin jousta, niin sen takia mä oon venyttänyt sitä 3 eri kertaa. Eli se on tuo vanha jousi on lyhentynyt ainakin 5 senttiä. Niin. Ja sitten kato, kun se on aivan tämmönen, tää toinen on. Niin. Sit on kato venytetty sitä vanhaa vielä monta kertaa, sillä saa niinku vähän jatkoaikaa jousiin niinku venyttämään. Kyllä, ei muuta kuin uutta tilalle. Onko sitä väliä? Tää on varmaan kummastakin päästä samanlainen. Oh. On se vähän jäykempi. Ja voi mennä pieleen tässä. Ja tämä on nyt siis niin kuin, sanoitko sä makasiinijous? Eli mikä syöttää patruunat. Niin. Tai antaa niille paineen siis, että kun se, juu, eli työntää patruunaa. Jakovastuhan on tosi kätevä, mutta. Menee se noin. Se on siinä. Siis mä en tiennyt, että me korjataan 2 asetta. Montefeltro ja mikä M90. Toisinpäin. Tämä on Montefeltro ja toi oli Super 90. Super 90, Black Eagle. Niin. Joo. Ja nyt avataan siis sieltä pitkällä takatukki irti, niin kuin toisin sanoen. Noin. Noin. Ja tämän kanssa sitten tarkkana, kun tämän laittaa takaisin, niin tästä asestahan saa vasenkätisen. Sen takia se on, kun sä käännät sen nyt näin päin, niin silloin se perä kääntyy, tiedätkö? Aa. Se perä kääntyy, tiedätkö? Tämä on niin kuin vielä, juu, siinä on erissä kohtaa tuo. Riippuu niin, sillä saa käännettyä, kato perää. Jaa. Että ei todennäköisesti osu, jos laittaa sen niin kuin vasenkätiselle meneväksi. Se olisikin hyvä. Joo. Se vaihdetaan salaa yöllä, niin Markuksen aseet vasenkätiseksi. Täällä on muutenkin ylimääräisiä osia näköjään.
Ja sitten, niin tämäkö sulla oli vähän tiukassa? Tämä on ollut vähän lujassa. Sen verran pitää kertoa, että tämä nimittäin oltiin kaukaa viisata, niin Markus avasi nämä jo etukäteen nimittäin. Tässä oli pitänyt käyttää vähän pitempää jatkovartta. Joo. Että sai se auki. Ja vähän viilapenkkiä. Ja. Joo, tämä on hyvä pitää tuolla, että se ei... No. Mitäs sen tilanne on? Tässä on vanha. Väkisinkin on lyhempi. Ei hirveästi. Ei se kuin pari senttiä. Mutta tuota niin, ja tämä, tässä ei kauhea ero ole. Joo. On siinä pieni, mutta ei ihan mahdotonta. Joo. Elikkä tämä, sanon mikä tämä nimi oli? Rekyylijousi, varmaan oikea nimi, näin. Ja mitä se tekee? Se lukko menee taakse, niin sehän lykkää sitten lukon eteen. Kyllä. Tämä toinen jousi lykkää patruunaa ja tämä lykkää lukkoa. Niin. Pitäisikö ne putsata kanssa sitten, vai onko siellä öljyä? Siellä on öljyä, siellä ei täällä näitä likaa. Eikä sitten tulee vielä yksi osa. Eli siinä on joku... Eli tähän se pökkää, eli se on niin kuin näin käytännössä nyt. Niin. Kun se tulee tänne näin päin. Uusi jousi tilalle. Ja nämähän tosiaan ei ole kalliita nämä osat, kun siis puhutaan ihan kympeistä nämä kaikki. Olisiko ne ollut kuin 50 esimerkiksi? Varmaan ei kai nämä hirveä. Niin ei kyllä kannata ihan oikeasti alkaa... itse keksimillään varaosilla näitä korjailemaan. Että. Mutta pahan päivän tulle makasiinijousi saa jonkun aikaa pelaamaan, kun itse venyttää sitä. Joo. Mutta se ei ole kuin pieni jatkoaika sitten, mutta jos on niin, niin kuin postisongelmia, yksi... että tarvii asetta ja ei niin, kunnolla niin. Lykkää, niin venyttämällähän sillä saa niin kuin pienen jatkoajan. Sitten kasaan ja kiristys ja tähän varmaan on se joku hyvä momenttikin, mutta käsikireytä. Jakuavaamilla ne kaikki. Mulla olisi tuolla momenttia vain kallilla ostettu. Ei tarvii käyttää. Tai meneekö tähän momenttia vaan, kun täällä on vain kahdella reunalla tasaista? Kyllä minun olisi mennyt. Ei olisi. Olisi mennyt. Sitten tulee joku osa sinne, mikä menee sinne väliin. Ja... Tässähän on sitten tulo, jos se ase ei käy sulle, niin näitä saa eri vahvuuksia. Mm. Niin sitten se pikkusen on... Niin, saa käännettyä joo sitä. Joo. Sitten tulee. Nyt onkin helppo homma saada se ensinnäkin oikein päin sinne. Joo. Sitten. Prikka. Minä olen pimiä, onko se niissä kolossa? On. Hyvältä näyttää. Sitten. Katsotaan vähän. Joo. Tuo ja... Noin, ja sitten sitä ensin. Käsillä vaan. Mä rupeenkin jo siivoamaan tässä ja Markus kun pistelee kasaan tuo, saa vielä kotia nämä sitten muistamaan, miten ei tehdä korjaustöitä. Sittenhän meillä alkaa olemaan semmoinen tilanne, että tässä ei montaa päivää oo. Varusteet kasaan, Ruotsin metsästyskortti ostetaan nyt molemmille tosta, plus tehdään tullille aseen vienti ja patruunoiden vienti ilmoitukset. Ne löytyy netistä, ihan helppo tehdä netin kautta ilmoitukset ja maksaa myös nämä asiat. Ja sitten meillä on varattuna laivamatka. Mennään Turusta Tukholmaan ja ajetaan sieltä tuntitolkulla vielä jahtimaille. Onneksi siellä ei ole lämpötilat ihan hirveitä. 20-22 olisi niin. Joo, niin mä katson, että ei aivan helteä ja onneksi. Me mennään näillä huoletulla vielä rasvailla ja öljyillä ja niin edespäin, niin reissuun sitten. Ja sitten kun päästään sieltä, niin sitten voidaan pitää semmonen 10 päivää loma, kun alkaa arvaa mikä. Kyyhkyruokinta hommat, niin ase on kasassa, hieno homma, niin pannaan työkalut paikalle, että kun pojat on nämä kuitenkin sotkenut. Sitten vaan tyhjä laukausvarmistus. Aivan eri lailla menee lukko kiinni. Hyvä, ettei puolta nopeampaa mene lukko kiinni. Mm. Et kyllä vain, vaikkei silmämääräisesti ollut tuota isua erua, niin... Kyllä. Hei, kiitoksia Teuvo Louhisalolle ohjeista ja saatiin käydä siellä hakemassa vähän. Ja kyllä muuten oli se keijousi aika tärkeä juttu nimittäin. Oli. Ilman sitä, kiitoksia Viiville, että huomautit sen olemassaolosta, niin kyllä muuten olisi tullut meille probleemia. Olisi. Ei olisi tullut valmiiksi.
Tai olisi tullut, mutta sitten se olisi... Ei se olisi taas semmoinen pielaveteläinen. Niin, tai se olisi pudonnut vai johonkin vaiheessa niin, taas se tappi sieltä. Niin, niin tota, se olisi tippunut. Pelashan se sillä... Niin kuin, silloin ilman, kun se on tippunut, kun se tappi, kun se on tällä ollut kiinni. Niin, nimenomaan, mutta se pelasi sen 3 vuotta, mutta se ei tarvitse, kun eihän se ollut, sehän oli sinne niin, niin. Kuin... Nyt meillä on vehkeet kunnossa. Ei muuta kuin lykätään ne laatikkoon ja... Pitää, otatko sä nämä varaosiksi? Se on aivan turha tällaisia vanhoja ottaa, tilaa sitten uudet. Uudet, kun tuota... Niin, ettei vaan rupea käyttämään. Mitä vanhoilla nyt sitten varaosiksi, kun ne ei ole sillä toimia? Meillä on patruunat, meillä on aseet huolettuna, luvat hankitaan, vientiluvat aseille ja niin edespäin. Meillä on matkat ja tavarat kyytiin ja 5 päivää ja sitten mennään ampumaan hanhia. Kyllä. Onko mahtavaa? On. On. Matkaa voi seurata Instagramista, jos siellä netti toimii, niin voidaan laittaa muutamia pikkupätkiä sinne, mutta sitten kun päästään pois sieltä, niin kai sitten pari jaksoa tulee hanhiaarista. Menomatkalla tulee yksi jakso. Niin. Sitten ei tule mitään muuta. Siinä kaikki. 2 jaksoa, meno ja paluu. Meno ja paluu matka. Hyvä. Nyt hanhiahti ruottiin. Heido. Heido. Heido.